kaikille. Täällä on FIFA Player ja Player 03. me pelataan nyt GTA 4, eli Ballad of the Gay Tonya. Mä en hirveästi tätä on nyt niinku pelannut. Ja nyt niinku mä teen pari tehtävää ja sitten mä vähän sekoilen. Ja siis sitten seuraavassa pelivideossa toi Player 03 niin pelaa. Ja niin. Eli nyt soitetaan tolle Tonille ja mennään tehtävään. Ei jaksa. Onko sää koodi? Tai no, en mä mekkään nyt, ei mua huvita tehdä tehtäviä, mä haluan vaan sekoilla. Okei, haluatko sää koodia? Joo, Venä. Opettele ajaa. Mä osaan jo, kato läs. Vähän ohi. Minkä koodin sanat ekaksi? Voinko mä antaa tää helikopteri? Joo, Niin. Venä oppas, mä menen. Oota, Venä oppas, mä käyn kattoo. Joo, ei oo. 359 3, 5, 9 sitten. 555 Öö, 555 sitten. 2 8 9 9 2 2 2, 8, 9, 9. Okei. Ja noin. Noniin, siinä. Sitten laskuvarjo. 359 3, 5, 9 sitten. 555 5, 5, 5. 7272 7, 2, 7, 2. Oho. Mä pistän nämä koodit sitten sinne tämän videon sinne alapuolelle, eli sinne missä on ne peukut. Niin mä pistän sinne, eli jos haluatte sitten katsoa ne sieltä. Ja sitten mä pistän myös sen sivuston, mistä mä sain ne koodit. Mutta miten? Se on lentokenttä. Vois käydä siellä. Tai mä menen nyt ihan ne 2 korkealle ja sitten mä hyppään sieltä alas. Mä mieluita hyppään järveen tai jollain mereen. Se on moro. Wolfi. Älä mene veteen kuitenkaan. Pistä ylöspäin. Oliko se noin korkealla? Noin. Otetaan tähän helikopteri. Kato, onko meidän helikopteri tuo ylhäällä?
Se oli... Ei. Mä vänkkiroin, ei se mitään. Minne hittoon se helikopteri on mennyt? Kauhea klitsi tai mikä se oli, puki oli. Vittu. Vajosinko? En. Oon mä taas sanonut pahan sanon, mutta ei se mitään. Sori tästä videon laadusta. Tää on ehkä vähän huono tää laatu. Mä en voi sille oikein hirveästi mitään. Voi jum. Pääseeköhän tästä? Ei. Tonne. Ei Voi vitsi on. Playeri. Hyvä playeri. Ja että nää mennään. Mitäs sä nyt teet? En mä tiedä. Edelleen mene helikopterilla. Yeah. Näillä mennään. Ei mennä. Ei. No niin. Panoramikki. Minä tonne. Hui saa. Moro. I can fly, Kauheet veret. Yö. Mitä sä kokeilit helikopterilla ja laskuvarjolla? Hyppään. Sitä järkeä. No mitä muuta järkeä? Mä järjestän sudan ainakin. Ammu. Täällä on vähän pimeetä. Ammu. Se vähän valoo. Hyppää tuohon. Yritä. Mä kuolen. Niin sä joudut. Liusui sille sitten. Lähti varmaan linnut pialle. Niinpä. Äijä piimäsi. Älä juo.
noin pitkään aikaa videoita. Mä sanoin sen varmaan äsken, en ole ihan varma. Mutta niin pitkästä aikaa kuitenkin nyt tulee uusi video. Ja sitten niin. Tää voisi olla vaikka spesiaali 11 tilaajasta. Niin. Tässä vähän liipsahtaa mun mielestä pari kirosanoa, mutta älkää otatteko siitä. Vai mitä oli? Vai mitä? Joo. Niin. Hyppää. Kato minne se lentää. Oh. Kuoliko toi tosta? Joo, näköjään. Aika hito huono. Älkää sitten välittäkö. Helikopteri taas. Ja suojelu. Pistä sotaa käyntiin. Mä hakkis sulle tähteä tällaisella koodi. En mä tarvitse. Pikkasen toi kuolee tosta. Sä menit Peffalteen roskikseen. Joo, varmaan te katsojat siellä olette silleen, että ei tässä ole mitään järkeä, niin kun me ei tehdä mitään, mutta seuraavassa pelivideossa niin me ehkä tehdään vähän tehtäviä. Tai oikeastaan, kun me mennään pelaamaan jalkapalloa, niin me voitaisiin ottaa siitä video ja näyttää niin kuin ekan kerran meidän naamat. Ei oo eka kerta. On, kato Siis mä sillä. oon toisessa kanavassa. Niin siinä toisella kanavalla. Meidän toinen kanava on OAPK, mutta meillä, niin, käykää kattoon siellä. Siellä on niin kun, siis, siellä on vaan mä ja Player 03. Mutta sitten täällä Harmela Club 03 kanavalla niin on Sikiviki, mä ja mä FIFA Player. Ja Player 03. Niin. Eli mä. Niin. Me näytetään ehkä naamamme sitten. Hei, oho, mä unohdin laskuvarjo. Mitä? Se, kato kun toi kopteri tai toi ihme. Kato nyt. Uissa. Oi, suoraan tuohon kulmaan. Seuraavassa pelivideossa mä varmaan pelaan. Niin, Me tai sit lähdetään- me ei pelata Sitten me seuraavassa lähdetään videossa. Niin. Mä uskon, että me pelataan jalkista seuraavassa videossa. Siis me pelataan kaikkia pelejä, mutta pelataan mieluummin urheilua. Siis niinku Siis me... pelataan futista vaan. Niin. Niinku urheilu. Kyllä me varmaan enemmän vähän urheilun kuin pelataan. No, Mutta meillä on enemmän En. kyllä vaan pelivideoja. no niin, kun ei me olla vielä kertaakaan näytetty meidän naamoja. Niin tässä. Niitä Harmala Club. Niin. Mutta me ollaan tosiaan sitten poistettu siltä Harmala Club. Ei kun siltä
OAPKAK-kanavalta, niin ne meidän videot ollaan poistettu. Koska Meille tuli pikku riida. niin, ja sitten niin. OAPKAK47. Miten jälkeen En ihan kerennyt. Hei, voisiko mä ottaa kerran? Tehdään sitten seuraavassa pelivideossa, jos me pelataan jotain peliä. Tai sitten me mennään sinne ulos pelaajalkista tai johonkin halliin tai johonkin. Mutta no, tää video oli tässä ja sitten seuraavalla kerralla nähdään sommalla.